Tää asti on niinku tosi tummaa maata. Tämä on niinku yläkerros on tossa tosi tummaa. Sitten se vaali. Seuraavaksi tapahtuu, niin tää upotetaan koko vaskoli tänne veteen. Ja ihan kunnon ravi. Missä? Tuossa. Tuossa. Tämä kerro. Ei. Oliko se tämä, mistä se on? Joo. Eikö onhan? Mitä lapset? Ei kannata niinku ihan 6 aikaa aamulla. Ensimmäinen. Mikä tää on? Chilimaja. Aika eri. Ravi kyllä tämän. Mennään ensi vertaisin. Skoltaa, tiiäksä? Piirustelit. Okei. Niin laitat Me ei olla vielä töihin. Rautamagneetti on hyvä olla, niin rauta on kans tosi painava, niin se jää monesti viimeiseksi tonne kullan kanssa. Tästä, vaikka tästä sangosta. Mikä siitä tuli? Ai kultakimpale. Kimalti vielä kultahiili. Tuolla maata. Ihan täynnä. Tuo yksi. On. Tuo on aika iso. No niin, mulla on. Nyt on jättihippu. Se oli sen hangon pohjalla ollut meidän. Niin, se oli meidän. Nyt on ai. Tonne puhaltelee joku palikka sulle. Siis se ihan niinku kiirtelee. Näistä saisi pikkusen yritäpä tehdä sellaista paikkaa, missä ei olisi niinku noita menee. Siellä oli äsken yksi hyvä. Sillä oli se isoin. Kyllä. Pikkasen kultaa. Täällä on vielä yksi hyvä. Tää alkaminen on. Niin.